Me autamme soveltamaan ja hyödyntämään teidän toimissanne. Muistakaa jatkossa hyödyntää TAMKin opiskelijoita projekti- ja opinnäytetöiden teettäjinä. Rakentakaa työpaikkanne tulevaisuutta ottamalla harjoittelijoita. Se on hyvä tapa löytää työyhteisöönne sopivimmat uudet ammattilaiset. Työelämässä ei juuri mitään tehdä vain oman yhteisön voimin. Kumppanuusverkostoissa, joita mekin työelämäorganisaatioille tarjoamme, vaikutetaan tulevaisuuden menestystekijöihin, kuten TAMKista valmistuville täällä syntyvään osaamiseen. Alumnitoimintamme on hyvä mahdollisuus ylläpitää suhteita ammatillisessa ja opiskeluajan vertaisverkostossa. Kun on aika hankkia osaamista nostamalla tutkinto uudelle tasolle, ylemmät ammattikorkeakoulututkinnot ovat siihen erinomainen mahdollisuus. Se antaa julkisella sektorilla mahdollisuuden työskennellä tehtävissä, joissa edellytetään ylempää korkeakoulututkintoa, vaikkapa opettajana TAMKissa. Kiitos kun vietitte nämä vuodet täällä kanssamme ja tervetuloa uudelleen. Lopuksi haluan toivottaa kaikille oikein hyvää, rauhallista ja mieltä rauhoittavaa joulun aikaa. Hän on aina valmis kehittämään opettamistaan ja kuulemaan opiskelijoiden tarpeita ja ottamaan niitä osaksi opetustaan. Hänen tapansa toimia ja auttaa muita on juuri sitä, mitä yhdessä eteenpäin tarkoittaa. Vuoden opettaja on teollisuusteknologian yksiköstä lehtori Sami Kojo. Vuoden henkilöstön jäsen on palvelujohtaja Pia Tienhaara. Hänellä on hyvä asenne opiskeluun ja opintomenestys on ollut mainiota. Juhan kanssa käydyt keskustelut ovat avartavia ja hänellä on ollut hyviä ehdotuksia muun muassa koulutuksen kehittämiseksi. Juha auttoi merkittävästi meidän ryhmäämme ryhmäytymään ja luo turvallisen olon ympärilleen. Joka kerta, kun häneltä kysytään jotain, hän vastaa ystävällisesti ja informoivasti. Tutor-haastattelussa kuulin, että hän on inspiroinut monia hakemaan. Juha on todella aktiivinen SOS ry:n hallituslainen ja hän ajattelee muita aina ennen omaa etuaan. Juha osaa auttaa myös kovasti muiden alojen opiskelijoita ja tietää niin sanotusti kaikesta kaiken. Tutorina todella läsnä ja hallituskaverina suurin tuki. Vuoden opiskelijan tunnustus on myönnetty Juha Hautakankaalle. Kiitoksia paljon. Minua lämmittää erityisesti se tässä palkinnossa, että oli nimenomaan opiskelijoiden valitsema, koska heitä vartenhan me täällä ollaan henkilökuntaa. Kiitos teille kaikille. Ja uskokaa unelmiin, se vaatii välillä töitä, harha-askelia, kokeiluja, päähakkaamista seinään, mutta kun uskotte ja jaksatte, niin jonain päivänä löydätte itsenne paikasta, jossa koette olevanne omillanne. Onnea teille kaikille. Mullahan ei ole siis puhettavaa. Että tämä pidetään todella lyhyenä. Omasta puolesta haluan kiittää kaikkia, jotka tämän kunnian mulle on tänä vuonna myöntänyt. Nämä on tosi kauniita sanoja ja mä oon todella otettu niistä. Myöskin, että tulee ihan suoraan tutkintovastaavalta tämmöistä tunnustusta, niin mä otan sen kyllä todella hyvin vastaan. Haluan myös onnitella kaikkia tänä päivänä valmistujia. Arvoisat valmistuneet, kunniavieraat, rehtori, opettajat, valmistuneiden perheet ja ystävät. Olen kiitollinen, että sain tulla puhumaan teille tänään. Olen röntgenhoitaja Turkka Lehtonen, olen TAMKin vuoden alumni ja
Viime vuonna minut valittiin vuoden röntgenhoitajaksi Röntgenhoitajaliiton toimesta ja luulen, että se on johdatellut tähän vuoden alumniuteen, mutta matka on ollut täältä Tankista. Valmistuin 2012 röntgenhoitajaksi ja heti perään aloitin työ TAYSin sädehoitoyksikössä. Ja nykyään myös opetan Tankissa sitten sivutoimisesti röntgenhoitajaopiskelijoita noita sädehoidon kursseihin liittyen. Tehokkuus luo työnteolle painetta. Ole kiinnostunut tekemistäsi työvaiheista ja jos keksit, miten sen voi tehdä helpommin, nopeammin, yksinkertaisemmin, virheettömämmin, niin kerro ja jaa tietoa, osaamista muille avoimesti. Ja osallistu rohkeasti työn kehittämiseen. Tee parhaasi, mutta ole armollinen itsellesi. Aina ei tarvitse pyrkiä täydellisyyteen. Huolehdi, että annat parhaasi, mutta aina ei ole käytettävissä kaikkia maailman resursseja siihen. Käytä omia vahvuuksiasi ja tunnista myös työkavereiden vahvuudet, sillä yhdessä te olette paljon vahvempia. Ja palaan vielä pikkusen sädehoitoon, mun omaan erikoisalaani. Jokainen työpäivä mä lähden tosi mielelläni kohti TAYSia. Vaikka työ on tosi vaativaa ja ajoittain aika rankkaakin, niin jokaisena työpäivänä mä kuulen monta kertaa sanan kiitos. Kiitos siitä, mitä mä teen. Mä saan myös kollegoilta kiitosta siitä tuesta, mitä mä annan sinne työyksikköön. Useimmiten suomalainen ei kerro kehuja tai kiitä, ellei siihen ole jotain erityistä aihetta. Mutta mä kannustaisin kaikkia kiittämään myös todella pienistäkin asioista, koska se voi pelastaa todellakin rankan työpäivän sen, että kuulee kiitos siitä, että on ollut siellä työmaalla painimassa samojen asioiden kanssa. And also something in English. Congrats. I'm radiographer or radiation therapist. Congrats to all. Kiitos. Thank you. Softly falls the winter snow, whispers to the sleeping world below. Winter tide
tänään on se päivä, jota me opiskelijat ollaan odotettu jännityksellä, ilolla ja vähän ehkä pelolla. Ja tulevaisuus ja aikuisen ihmisen elämä jännittää, ainakin mua. Mutta toisaalta on niin ihanaa, että se on vihdoin täällä. Me ollaan kaikki nähty tosi paljon vaivaa sen eteen, että ollaan tänään täällä, tässä pisteessä. Joillekin tämä päivä on ihan perusmaanantai, 8 yötä jouluun, mutta meille valmistuville tämä päivä merkitsee sitä, että vuosien työ on tuottanut tulosta ja opinnot on saatettu päätökseen. Eikä se ollut aina helppoa. Oli tosiaikaisia aamuja, paljon deadlineja, haastavia kursseja, sprint-viikko ja ammatillista ruotsia. Mutta kaikesta tästä me selvittiin kunnialla ja se ei ole itsestäänselvyys. Mä toivon, että tänään tässä hetkessä te osaatte kaikki arvostaa sitä panosta ja työmäärää, minkä olette tähän päivään laittanut. Me ollaan kaikki tehty ihan äärimmäisen hienoa työtä ja saadaan olla ylpeitä itsestämme. Toivottavasti olette nauttineet matkastanne täällä ja keränneet paljon mukavia muistoja ja verkostoja mukaanne. Toivotamme teille kaikkia hyvää siirtyessänne nyt uuteen elämänvaiheeseen kohden työelämää ja uusia haasteita. Onneksi olkoon kaikille valmistuville, nauttikaa ja olkaa ylpeitä tästä saavutuksestanne. Merry Christmas to everyone. Hyvää joulua kaikille.